Morjesta! Me ollaan täällä niin kuin B2B-myynnin ja markkinoinnin pelikirjaan keissejä vähän tutustumassa. Tässä näin tänään meillä on loistavana yrityksenä Zeffi, minkä pääkonttorilla täällä niin kuin Suomen Keilaniemessä me ollaan. Ja meillä on tässä haastateltavina niin markkinointijohtaja Tuomas Haapsaari ja myyntijohtaja Julius Toimikoski. Ja tänään me puhutaan vähän siitä, että mikä ajoi Zeffin karsinastaan, mikä pakotti yrityksen muuttumaan. Meillä on siis käytännössä katsoen Zeffillä oli tilanne, että asiakkaat oli ihan pihalla, että ketä nämä kaverit on, mitä ne on myymässä, ja organisaatio oli aika valloillaan niin kuin näitä kylmiä myyntipuheluita, kylmiä käyntejä, ja noin 1,5 vuotta sitten niin kuin nähtiin valon pilkahdus, nähtiin, että tämän homman voisi tehdä jotenkin toisin. Tässä haastattelussa me katsotaan, että miten se kaikki kävi, mitä 1,5 vuodessa on tapahtunut ja mitä siitä on opittu. Tuomas, jos otat niin kuin valon pilkahduksesta kiinni ja avaat vähän, että minkälaisen valon näitte. Joo, ensimmäinen keissi oli siinä, kun me sun kanssa kuvattiin video Hämeenlinnan syövereissä teidän konttorilla sisältömarkkinoinnista. Mä olin vähän sitä ennen innostunut sisältömarkkinoinnista aika kovasti ja lueskellut jonkun verran. Sitten käytiin tekemään sun kanssa videohaastattelua. Se oli mulle erittäin hieno oppituokio itselle päästä sisältömarkkinointiin kiinni. Ja siitä se oikeastaan niin kuin lähti tämä niin kuin sisältömarkkinointiajattelu meille. Mä siinä vaiheessa just hyppäsin meidän markkinointiin. Mä vedin ensin 3 vuotta meidän myyntiä ja sitten kun tuli Julius taloon, niin ei siinä auttanut kuin vaihtaa hommia. Niin saatiin oikea mies myynnin vetämiseen. Ja mä aloin sitten miettimään, että miten tämä markkinointikuvio pitäisi toimia. Millä tavalla pystyttäisiin oikeasti myynnille tuottaa liinejä. Me oltiin ihan täysin kylmä puhelu yritys silloin. Ainoastaan nykyisten asiakkaiden kautta me saatiin suosituksia jonkin verran. Mutta pääosin kylmä puhelulla tehtiin kaikki niin kuin prospektointi ja myynti. Ja kyllä me oltiin ihan hyvinkin siinä, että me ollaan sitä opetettu aika paljon. Yhtenä maanantaina ollaan tirpaistu 100 tapaamista kalenteriin pienellä porukalla. Kyllä, siinä mielessä toiminut, mutta siinä on ollut tiettyjä juttuja. Just tämä, että asiakas on ollut niin tavallaan vielä tietämätön mistään, kun on menty paikalle, että se on käytännössä hidastanut sitä myyntiprosessia aika paljon. Myyntisykli on siis ollut koskettoman pitkä. No, kyllä voisi nyt se on ainakin pitempi ollut kuin mitä se nykyään on. Kyllä, just näin. Ja sitten monesti kun mennään ihan kylmälle tapaamiselle, niin se lähtee 0:sta tai jopa vähän miinuksen puolelta. Mutta hyvä myyjä pystyy sen kääntämään rakentaa. Mutta se on niinku myyjälle, se ei ole lähelläkään niin mukavaa se myyntityö, että lähdetään niinku ihan 0:sta. Mutta ekana millä me lähdettiin miettimään, että millä tavalla me saadaan luotua imua. Miten me saadaan, missä vaiheessa lähdettiin miettimään, että aletaan mainostaa, tyrkyttää enemmän sitä kylmäpuhelukuviota, vaan lähdettiin miettimään heti alusta lähtien, että miten me saataisiin käännettyä se ympäri, että meille halutaan tulla ja saataisiin me luotua niin kuin kiinnostusta. Ja ihan aikana me alettiin kirjoittaa blogeja ja alettiin saada jo imua aika paljonkin. Ainut haaste oli se, että meillä ei ollut minkäännäköisiä konversiopisteitä nettisivuilla, mistä me oltaisiin saatu liidi kiinni. Me oli ainoastaan yhteyttä, mutta sehän on niin kuin tosi haastava saa ketään, että haluamme ottaa yhteyttä. Se on käytännössä valmis kauppa siinä vaiheessa. Mutta pointti se, että miten me saan kontakteja kiinni. Sitten me päädyttiin sinne, että pitää olla blogeissa, joka sisällöissä muussa call to actionit, joka ohjaa jonnekin laskeutumissivulle, jossa on jotain hyvää materiaalia, mikä oikeasti auttaa sitä potentiaalista asiakasta siinä omassa ostopolussa, omissa haasteissa, omissa tavoitteissa eteenpäin. Ja samalla ne jättää meille yhteystiedot. Ja me alettiin tekemään erilaisia oppaita, erilaisia ladattavia materiaaleja, mitä sieltä kautta tuli. Sitten me ollaan pikkuhiljaa siirrytty videoihin, me ollaan tehty aika paljon tämmöisiä haastatteluvideosarjoja, niitä on katsottu paljon, niistä on tykätty, on tullut kommentteja. Sitten alettiin tekemään webinaareja, webinaarit on ollut ihan erinomainen keino meille, saada sanaa leviämään, saada hyviä tyyppejä taas kiinni. Ja eli käytännössä niin kuin se pointti oli, että alettiin miettimään, että mitä ne meidän asiakkaat oikeasti niin kuin miettii, minkälaisia haasteita niillä on, minkälaisia tavoitteita niillä on, minkälaisia tyyppejä ne on, missä kanavissa ne on. Alettiin tuottaa sisältöä sinne eri ostoprosessin eri vaiheisiin. Ja mikä on erittäin niin kuin tärkeä strateginen jumppa myös käydä läpi. Kyllä. Mitkä on meidän asiakkaiden ne oikeat ongelmat, mihin me itse halutaan keskittyä kaikista eniten, mihin annetaan ratkaisuja. Ja tämä, mitä sä sanoit aluksi, että niin kuin valon pilkahdus näkyy, niin se oli nimenomaan sitä, että näkyy valon pilkahdus. Että niin kuin, nyt pystyy kertoa taaksepäin aika selkeästi, mitä tapahtui, mutta silloinhan ei tiennyt mitään muuta kuin mitä oli siinä kohtaa tapahtunut, ja näki vaan taaksepäin vähän matkaa. Ja näki eteenpäin sen verran, että sillä voi tapahtua erilaisia asioita, mutta ei ollut ihan varma, toimiko ne vai eikö ne toimi.
Mutta me alettiin pikkuhiljaa, tehtiin sisältöä enemmän, mietittiin järkevämmin, että miten ne kohdistetaan, missä niitä markkinoidaan, mistä me saadaan lukijoita houkuteltua sivulle niin edespäin. Ja tuota, sieltä se niinku palaa kerrallaan, on vähän niinku vyörynyt koko ajan eteenpäin ja mennyt järkevämmäksi. Miten se käytännössä katsoo, jos ajattelette, että nyt kun organisaatio, mikä on tottunut tekemään kylmäpuhelua ja näin poispäin, niin miten semmoinen organisaatio muuttuu sisällöntuottajaksi? Miten se pystyy muuttumaan arvonlähteeksi asiakkaille? No yksi pointti tulee ekana mieleen. Pitää olla vähintään yksi ihminen, joka on äärimmäisen kiinnostunut aiheesta ja äärimmäisen sitoutunut siihen aiheeseen. Sitoutunut tuottaa sisältöä, sitoutunut opiskelemaan, koska se on täysin uusi juttu. Niin siinä pitää olla resurssi, joka on oikeasti kiinnostunut, oikeasti sitoutunut, jolla on aikaa. Eli se on investointi alkuun, mutta se hyvin nopeasti rupeaa kantaa hedelmää, jos on oikein niin kuin passion vie sitä asiaa eteenpäin. Se on ensimmäinen juttu. Joo, ja sitten niin kuin ehkä se niin kuin myyjien profiili myös muuttuu, tai muuttuukin todella paljon. Että niin kuin, jopa niin kuin voi olla, että ne olemassa olevat myyjät, jotka on tottunut kylmäpuhelurumpaan, niin ei halua välttämättä edes lähteä tuottaa sisältöä. Joo. Eli sit niinku monesti... Miten te saatte käännettyä sen täällä, koska teillä oli kuitenkin jäätävän tehokas niin kylmämyyntiorganisaatio, mutta saitteko te tiimin niin kuin vietyä sumuverhan toiselle puolelle? Kyllä mä näen, että niinku Tuomas on aika kovalla leadershipillä painanut sen homman täällä, että kun sehän aina vaatii omistajuutta. Ehdottomasti, ja sehän vaatii sen, että joku ihminen on todella innoissaan siitä, että saa tartutettua innostuksen, mutta ennen kaikkea näyttää tuloksia, mitä sieltä alkaa tulemaan. Kyllähän se kauppa aina kiinnostaa myymämiestä. Kyllä. Ja se, mikä on ehkä iso juttu, niin me ollaan keskusteltu tosi paljon. Julius on koutsannut ihan hirveästi myyntitiimiä siinä, että mikä on se muutos myynnissä. Kun mietit, että inboundin kautta saadaan kontakti sisälle, ja joka on tullut auttamalla, tuomalla arvoa, näin, niin ei se myynti voi sitten myyjä soittaa sille, että hei, lataa sitten tämmöisen jutun, voiko tavata? Ei se niin kuin mene niin. Myyntipuhelut on selkeästi pidentynyt ja mennyt enemmän niin kuin konsultoivammaksi, sparraavammaksi, että myyjä kartoittaa enemmän siitä, että kannattaako myyjän käyttää siihen aikaa. Eikä niinkään enää, että me haluttiin aiemmin, että me mennään kaikille itse ja asiakas päättää, haluaako se tavata meitä vai ei. Niin nyt se on vähän niin kuin toisin päin, että me enemmän kartoitetaan, kannattaako meidän mennä tänne vai ei. Ja siinä niin kuin Julius on tehnyt ison työn myynnin kanssa, että se ymmärretään se niin kuin logiikka, se muuttuu se mindset aika paljon. Joo, ja eikä niin kuin missään nimessä valmiita olla vielä, että 1,5 vuotta on tälle prosessille ollut aika lyhyt aika. Että ne on kuitenkin niin vahvassa ne aikaisemmat toimintamallit. Joo, mutta tämä on hyvä esimerkki, että 1,5 vuodessa sä oot saanut tehtyä. Miten, tai siis silleen, että olette päässyt kuitenkin jo hyvään lähtöön, koska esimerkiksi tarvitsee olla aktiivisempia webinaarijärjestäjiä, teillä on paljon niin kuin korkealentoisia niin kuin puhujia, tänään vedettiin aamulla niin kuin B2B-markkinoinnin 10 käskyä tällä livenä ja näin poispäin, mutta tarkoitan sitä, että te aidosti niin kuin olette ottanut asiakkaiden auttamisen sen, ja mitä niin Tuomas sanoi siitä, että moni ei meinaa ymmärtää sitä, että miksi te tarjoatte näin laajalla skoopilla sitä sisältöä teidän asiakkaille. Iso muutos meillä on ollut se, että ensimmäisenä kun mietit, että aletaan tuottaa hyödyllistä sisältöä, niin se ajatellaan se kaupan myynnin kautta, niin se ekana, että nyt aletaan kertoa, että miten mikä tämä meidän yksi ominaisuus on, ja sitten kerrotaan vähän tästä ominaisuudesta, ja sitten kerrotaan tästä tuotteesta, ja niin kun, että se niin helposti menee siihen ympärille. Niin me niin lähdettiin miettimään enempi sitä yhdessä, että mikä se meidän asiakas on, mikä sitä kiinnostaa, minkälaisia haasteita sillä on, ja jos me sinne voidaan tarjota ratkaisuja, että ne löytää meidät ihan sillä, että ne googlaa, että kuinka teen hyvän asiakaspalautteen, tai kuinka saa enemmän myyntiä, tai kuinka saa enemmän liidejä, jos se sillä löytää meidät, niin sitten se on ihan eri niin kuin tasolla siinä kiinnostuksessa meitä kohtaan, jos me ollaan annettu sulle jo ilmaisia vinkkejä, niin sitten se meidän myyjä soittaa, no morjesta, lataa sitten tämmöisen jutun, oliko siitä sulle apua, no onko sulle joku keissi menossa, mitä sä mietit tällä hetkellä, tarvitsä jotain lisää siihen, bla bla bla, lähtee auttaa, lähtee juttelemaan, miettiä, sitten että no hei, mä itse asiassa voin auttaa teitä, jos kiinnostaa, että onko tämä semmoinen juttu, mihin sä tarvit oikeasti. Ja näin, ja sitten se syntyy, niin se on muuttunut aika paljon. Ja yksi iso pointti tuossa taustalla, niin se on selkeästi kulttuurillinen asia. Että meillä on ihan selkeästi Jeffillä sellainen kehittämisen kulttuuri, eteenpäin menevä kulttuuri, opiskelukulttuuri, tällainen, niin täällä on niinku, ollut tosi hyvä maaperä siihen, että on uskaltanut tehdä muutosta, vaikka ei ole tietty, että toimiiko se vai ei. Mutta silti on niinku niin vahva luotto meillä, että se tulee toimimaan, niin me ollaan saatu tehdä, mutta tuloksia piti saada nopeasti aikaiseksi. Se on aina, että niinku ymmärretään, mutta kun se passion oli niin kova, että on pakko saada, niin tuloksia rupesi tulemaan tosi nopeasti. Joo. Joo, ja sitten niin kuin
itse myöskin, kun on vahva outboundi-tausta, niin sitten on huomannut myös sen, että kun se inboundi on siinä, joka tuo tavallaan sen perus niin kuin liidivirran ja sen, mitä niin kuin eniten soitetaan, niin sitten kun on semmoisia targettiasiakkaita, ketkä halutaan saada kiinni, niin nehän ei ole välttämättä vielä ehtinyt meidän materiaalien pariin. Niin sitten se, että on niin sanottu full bound, all bound meininki, että painetaan kanava kuin kanava, niin jostain me otetaan se asiakas kiinni. Että sitten vaikka kävellään asiakkaan konttorille suoraan ja mennään luukusta sisään, jos ei ole sattunut meidän inboundi haaviin, mutta se tavallaan niin kuin isona juttuna siinä on se auttamisen näkökulma ja sitten se aktiivisuuden näkökulma. Että ollaan todella niin kuin aktiivisia iholla koko ajan. No, tämä itse asiassa hyvin kuvastaa sitä, että se, että lähdetään outboundista inboundiin, niin se ei tarkoita sitä, että tiedätkö, että passivoidutaan täysin sillä outbound-osastolla, vaan kysymys on siitä, että naksautetaan tietyllä tapaa uudenlainen ajattelutapa siihen markkinointiin, että se on siitä tyrkyttämisestä siirretään arvon tuotantoon. Kyllä. Ja sen kautta, kun se muutos saadaan tehtyä, niin sen jälkeen se kaikki helpottuu. Ja se on totta, että me ei välttämättä kaikkia tavoiteta silti niin kuin perinteisillä keinoilla, mutta se, mitä Jetro Rustetkin sanoi, että klikka alkaa vaan keskenään, kun musta horsma kasvaa, niin tämähän ei tarkoita sitä, että tämä tapahtuu pelkästään digissä. Tämähän on nimenomaan sitä, että tämähän voi tapahtua niin kuin mitä tahansa kanavaa pitkin. Jos et sä tavoita kohderyhmää muuten kuin liikekirjalle, niin sä lähetät liikekirjalle. Niin kyllä. Nimenomaan. Joo, ja sitten se, että mä näen jotakin mulle erittäin potentiaalista asiakasta vaikka jossain tapahtumassa, niin enää mä siitä kävelen ohi ja ajattelen, että no jospa se lattaa ensi viikolla oppaan. Kyllähän siinä niin kuin, se on kokonaisvaltaista. Ja asenne, että haluaa mennä sinne asiakkaille ja haluaa auttaa aidosti. Ja sehän voi mennä niinkin, että me nähdään, että hei Jarkko Kurvinen, meillä on muuten ensi viikolla tällaista aiheesta webinaari. Tuppa kuuntelemaan, se on varmasti sellainen juttu, joka herättää sinussa ajatuksia. Kyllä. Sitten sä voit tulla kuuntelemaan sen, ja sitten soitetaan uudestaan, no hei, miltä vaikutti? Oliko tämä semmoinen juttu, mikä niinku herätti jotain ajatuksia? Sitten, no olipa kyllä, ja näin se voi lähteä sieltä. Se voi vähän niinku tulla outboundin kautta ja soittaa jopa jollekin tyypille, jota sä et tunne. Ja sanoa sille, että kannattaa osallistua tähän, että siitä voisi olla sulle oikeasti apua. Että se on vähän niin kuin kaikki keinot sallittua, mutta pääsääntöisesti me pyritään siihen, että tuotetaan sellaista sisältöä, joka oikeasti auttaa, joka leviää. Niin kuin huomattu, nyt vaikka pari päivästä eilen laittiin yksi blogi pihalle ja sillä on nyt 250 jakoa yli jo sosiaalisessa mediassa, niin silloin aika monta sanaa saattaa meille, jotka on jakanut meidän jonkun artikkelin sosiaalisen median, joka ohjaa sieltä meille liikennettä. Ja me huomataan heti, jos meillä jää käppi sisällön tuotannossa. Sivukävet tippuu, liidien määrät tippuu, myynnin lukemat tippuu. Niin se on tosi aktiivista tekemistä. Se ei ole semmoinen niinku ihme juttu, että lähdetään markkinoinnin automaatioon tai sisältömarkkinointiin ja tiedätkö, niinku, naps ja kaikki meni hyvin. Että mä olen joskus miettinyt sitä, että osassa ihmistä herättää samanlaisia ajatuksia, mitä aikanaan verkkokauppa, kun se tuli. Joo. Tehdään verkkokauppa, laitetaan jalat pöydälle ja kassa kilisee. Hopea luoti. Eiks niin? Kyllä. Niin vähän sama asia, että ostetaan markkinoinnin automaatio ja ei muuta kuin jalat pöydälle ja homma toimii. Mutta eihän se niin mene, se on tosi aktiivista ja todella niin kuin kovaa tekemistä. Mutta se on vaan resurssi, kaikilla on saman verran aikaa käytettävänä. Kyllä. Mihin se aika käytetään, se on se juttu. On ja sitten kyllähän se, niin kuin, jos sitä ajattelee, niin kuin iso hyöty, mikä siitä syntyy, niin oikeastaan ihan sama, mistä kanavasta se tapaaminen on sovittu. Joo. Mutta kovassa kilpailutilanteessa, niin kyllä se vaan fakta on, että se on ihan jäätävä niin kuin kilpaetu. Joo. Kenellä on parasta materiaalia annettavana sille asiakkaalle sen ostamisen tueksi? Jo etukäteen, ensimmäisen tapaamisen jälkeen, jo siinä vaiheessa kun on ostettu sen niin kuin tuotteen hyödyntämisessä. Ja tehdään sitä asiakasta suosittelija myös sen jälkeen, kun se on ostanut. Ehdottomasti, niin se on erittäin suuri kilpailu. Eli päivän päätteeksi te niin olette tässä putkessa lähtenyt rakentamaan itselle niin merkittävyyttä asiakkaalle tekemällä itsestänne korvaamattomia. Juuri näin. Että koko aika vaan tehdään lisää sitä arvoa siihen. No, jos ajatellaan, että kun meillä on kuitenkin kuulijakunnassa sellaisia, että mitkä on vielä niin matkaissa alkupisteissä, niin totta kai tämähän tarkoitus on kasvattaa liikevaihtoa kannattavasti, vähentää myynnin kustannuksia ja näin poispäin. Niin millä te olette mitannut tätä niin matkaa? Siis siinä, että jos ajatellaan vaikka kuukausitasolla, niin mistä te näette, että te menette oikeaan suuntaan, koska tämä kauppahan ei välttämättä tule niin nopeasti tätä kautta, mutta se tulee yleensä vielä paljon suurempana. No siis, tänä päivänä, jos mietitään, niin mittaaminen on hirveän helppoa. Kyllä. Kun kaikki pystytään mittaamaan. Kirjoitetaan yksi blogi, niin kuinka monta asiakasta esimerkiksi on tuottanut. Sen pystyy mittaamaan ihan suoraan.
Paljon sieltä on tullut uusia kontakteja esimerkiksi sitä kautta sitten, paljon niistä on päätynyt asiakkaaksi. Se voi vaikka euromääräisesti mitata, jos haluaa. Toki se vaatii pientä kikkailua, mutta kaikki pystyy mittaamaan. Niin siis ihan peruspointti on vaan se, että katsotaan mitä myynnissä tapahtuu, mitä on markkinoinnin lukuja, miten ne mätsää, mitä siellä mitä niin kuin tapahtuu. Et enää ei ole niin tärkeää se, että kuinka monta sivukävijää on. Mutta enemmän se, että ketä siellä käy, minkälaisia tyyppejä, mistä firmoista, minkälaisia tarpeita niillä on, pystytäänkö me auttamaan niitä vai ei. Tuleeko meille oikeanlaisia liidejä, onko siellä nippu opiskelijoita vai onko siellä oikeasti potentiaalisia asiakkaita meille, meidän oikeata kohderyhmää, meidän just sen tietyn tarjoaman perässä, mihin me fokusetaan. Niin se on niinku, mutta se on ihan suoraan, että minkälaista sisältöä tuottaa niin suhteessa siihen. Että kyllähän myynnin luvut on paras. Kyllä. Paras mittari. Ja miten teidän myynnin ja markkinoinnin yhteispeli sitten on pelannut? Että minkälaisia lukuja seuraat markkinoinnilta ja mitä te seuraatte myynnin kannalta? Mä oikeastaan seuraan sitä, että myyjät on hyvällä fiiliksellä niihin markkinoinnin tuottamiin liidei. Ja sitten totta kai raakat luvut, mutta kyllä se, niinku, kyllä se samalla niinku, se tuntuma näkyy sieltä, kun myyjät tekee ja itsekin teen paljon niinku, ihan niinku konkreettisesti soittelen näitä inboundista tulleita liidejä läpi, niin sieltä se insight löytyy ja kyllä siitä hyötyä on valtavasti. Jos sillä on väärää kohderyhmää, niin se kertoo suoraan, että ei tämä niinku toimi. Nyt pitää muuttaa jotain sisällöluonnissa, prosesseissa. Sitten meillä niinku myynnin ja markkinoinnin yhteispelistä, niin kyllähän meillä Tuomaksen kanssa homma toimii hyvin yhteen ja sitten kumminkin tietää, että ollaan aika alkuvaiheessa tässä hommassa silleen. Kyllä. Niin puoli ja toisin feedbackia, että se on kaikkein tärkeintä, pystyy antaa palautetta. Että kyllä meillä niin kuin Tuomakselta tulee todella paljon niin kuin hyvää palautetta, mitä kannattaisi myynnissä tehdä erillä tavalla. Sitten taas me yritetään myynnistä mahdollisimman paljon antaa insightia. Että miten nämä oikeasti näkyy asiakkaalla, näiden hyödyt. Nimenomaan. Ja sitten ihan sisällöllisestikin. Paljon jutellaan, että minkälaista sisältöä pitäisi nyt tuottaa. Että myyjät kertoo, tämmöisestä aiheesta kannattaa. Sieltä tulee kysymyksiä asiakkaalta tänne. Että myyjät on kuitenkin koko ajan asiakkaiden kanssa yhteydessä. Siellä tulee hirveästi ideoita. Mutta sitten taas kaikilla myyjillä varsinkaan ei ole aikaa tehdä sitä sisältöä välttämättä. Totta kai sekin on organisointikysymys. Mutta sitten jos sitä pystyy niitä ideoita heittämään, niin kuin markkinointi ja Tuomaksella on niin vahva myyntitausta, että se pystyy kyllä niin kuin koppaamaan sen, että mitä se tarkoittaa just myyjän näkökulmasta ja sitten vielä tuottaa siitä laadukkaan sisällön ja laadukasta sisältöä. Niin, hyvää siitä tullut. Tässä on semmoinen varoituksen sana, että Tseppihän on valittu Suomen parhaaksi työpaikaksi, joten tämä innostus ei ole näytelty ja tämä yhteispeli on aitoa, tai itse asiassa pelottavan aitoa. Mutta kaksi asiaa, millä mä haluan vielä niin kuin ilahduttaa teitä. Tseppi on nyt kovasti tällä hetkellä niin kuin lähtemässä kansainvälisille urille, niin me puhuttiin vähän ennen haastattelua, että mitä kansainvälistyminen tarkoittaa nyt tällä uudella ajattelutavalla, niin avaako te vähän sitä, että millä maailma valotetaan? Tämä on ihan ensimmäinen juttu, sosiaalinen myynti on erittäin tärkeä. Me ollaan nyt Jenkkilään lähdössä X-aikataululla ja erittäin paljon ollaan saatu kontakteja ihan puhtaasti netin kautta. Paikallisia Phoenixistä, parhaat pelurit käytännössä löydetty ja verkotuttu niiden kanssa. Se, että me mennään sinne, niin nyt mä vaikka itse lähden sinne kohta käymään parin viikon keikan, niin siellä on helppo sopia tapaamiset suoraan LinkedIniin. Se talo niin morjesta, mä totun käymään isytänpä alas ja katsotaan yhteisiä kuvioita. Ja sitten ne vastaa, että ei tervetuloa, mahtava homma. Niin netin kautta se homma, se helpottuu ihan hirveästi. Että pystyy tehdä tosi paljon. Et kyllä mä soitoilla ei mitään asiaa. En joudutakaan puhelua sinne soittanut. Juuri näin. Just eilen oltiin Tuomaksen kanssa palaverissa Jenkkilään, niin se kaveri, joka on tehnyt valtavan monta vuotta siellä myyntityötä, niin sanoi, että ei, täällä ei enää auta vaikka kuinka hyvä kylmälista. Joo. Ei vaan saa kiinni. No, mutta se on ihan hyvä, mikä tämä nyt on. Hyvä pointti. Se, että me nähdään, että kansainvälistymisestä on apua, tai siis kansainvälistymiseen apua näistä uudista markkinointitavoista, niin mä voisin päättää tämän siihen, että kertoisitte kumpikin kaksi kovaa juttua, että millä tämän muutoksen saa vietä yrityksessä läpi. Ensimmäinen juttu. Joo. Oikeanlaisen, niin kun, oikeanlainen maaperä ja oikeanlaisen kulttuurin synnyttäminen. Eli mä tarkoitan sillä niinku semmoista... Ei tarvitse olla kuitenkaan Suomen parasta jopa. En tarkoita, tämä ei ole ainoa oikea. Mutta
tarkoitan sitä, että tavallaan luodaan semmoisia tavallaan semmoinen ilmapiiri ja semmoisia edellytyksiä, että kaikki uskaltaa muuttua. Mm-hmm. Ja sitten myöskin se, että kaikki tekemisen arvoiset asiat kannattaa tehdä ensin huonosti ja monesti parikin kertaa, niin että rohkeasti vaan lähtee painamaan semmoisen kulttuurin luominen. Ja sitten toinen, törkeen kovaa duunia. Täysiä eteenpäin. Ja heti. Kyllä, välittömästi siis täysin. Kaksi pointtia. Ensimmäinen pointti on se, että opiskelkaa. On todella paljon hyviä kirjoja, hyviä materiaaleja löytyy ihan YouTubesta ilmaiseksi, hyviä blogeja, hyviä oppaita. Opiskelkaa Suomesta, Jenkeistä, mistä tahansa, niin parhailta osaajilta, miten ne tekee ja miten ne kertoo, että asiat pitää tehdä. Se vaatii vaivan näköä, mutta ilman vaivaa niin ei ole mitään. Mikä ei tule itsestään. Mm. Niin se vaiva pitää nähdä, että raivaa hyviä kirjoja, mikä kertoo, että miten tämä homma pitää tehdä. Kyllä. Teillä on tietenkin nyt tulossa P2P-myynnin markkinoiden pelikirja. Mutta ihan oikeasti, te olette nähdä jäätävän vaivan, missä avataan se koko paletti. Niin onhan se nyt ihan tyhmää, jos sitä ei lue. Se kertoo suoraan. Sitten toinen, kopioi suoraan, mitä siellä käsketään tehdä. Ja tee samalla lailla ja tee paljon ja aktiivisesti. Varmasti saat samat tulokset, jopa paremmin. Pikkuhiljaa, mutta tulee. Kyllä. Kyllä. Hei, se on juuri näin. Loistava tseffi. Kiitos Tuomas, kiitos Julius. Täällä on aina yhtä iloinen niin fiilis olla. Ilo on takia pelkästään meidän puolella. Ja sen takia kirjassakin sanon, että niin yrityskulttuurista, että täällä kun on aina, niin täältä lähtee voimaantuneempana. Sitä kannattaa tulla käymään oikeasti niin täällä, koska siis täällä on hyvä buuki. Tervetuloa. Hei, me palaamme, nähdään kirjan merkeissä. Moikka. Moi moi. Moro.